Onko pääkö Falkon? Meidän Falkon itto laatalla. Paremmin ei voisi olla. Se meni huilta. Väsi Jossin pois. Niin, niin oli just sanoa, että väsi Jossin pois. Siis Jossin pois, siinä on jotakin. Siinä on sitä pitämässä. Aina on ihan tapannut ne ja ne pieni tulee. Ei pees, tää peli meni pilaan. Tuli RT jalka mieleen, reisi. Karvainen kuva. Siinä on jotenkin vaan... Nyt tulee kun Suomi voittaa maailmestari, niin RT tuosta reikästä kuvan. No, siinä tuli yhdessä vain puolivälissä tuli jo sinne niin kuin... Onko Nami vihreä? Siinä tuli 5-1, se pisti. Siellä on Nami vehreä näin sitten. Jättiin pitkä suoraan. Ei, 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 keväiset välit. No, ettekö te, se ette ollu siellä, Arten Karvanen reisi, uskomalta, 75 kiloa lihaa ja loput. Mitä mua? No en minä tän näin, kun en mä ollut silloin kuvaa. Semmoni 10 megapikselin kuva, se räjähti sen ruuteen, ei pitäis kahdelle puhoneen näytölle. Meikä oli uimassa suihku lähtee siinä vaiheessa. Siinä vaiheessa. Peli ei ollut puolivaiheessa. Siellä nyt niinku kuka tuolta pakelaa ja pistää? Kuka on pistää tuommoista kompoa, että on kiipesä? Tuo! Kumpi tuo pelaaja? Niin! Tiekohan se siellä lesoilee vaan. Kevään muoti väri. Tonni. Tieko on nyt niinku se niinku vaan leso. Tuo on sitä näpsmattua leso. Tämä on kompo. Kokombo. Hopon kompo. Hopon kompo. Hopon kompo. Se oikeesti ohja, jos nyt jos koskaan, niin on soija ohjaamassa. Oliko eilen miehisten männeriin mitkä? Mä en tullut paljon mitään. Mä en halus tietää sitä, mä ajattelin mitään sitä yhtään mitään. Onpa oli lipeä. No, mulla on vaikka kommentoida, että sitten mä ajattelin sitä kannalta, että yksi tippu vaan. Otto ruohonjuuri honoutella takaa. Hengittää korta. Mutta sinä on. Päin. Siis Saskan 20. Tässä on eikä onnen lahja. Saskan 12. Tässä on eikä onnen lahja. Mitä silti? Mitenkä tuo? Kyllä. Joo. Se oli hyvä jokin. Saskan äiti oli tykännyt sitä meikäläinen onnen. Se onneilla sitä. Saskan äiti on mennyt tykkäämään sitä ja sitten se oli Saskan äiti on mennyt vielä kohdista. Minkä takia se nostaa tässä mennyt, kun äidistä puhutaan? Puhutaan meiltä vaikka siitä. Siin me puhuttiin just niitä, että kun... Niin Saskan on kasvot 20-vuotis lahjaksi. Niin. Se näytää enää simpanssi. No ei, siis Saskan on uro. Siis meidän työpaikalla, niin siis siellä niinku jumaloidaan Saskan. Oikeesti vaan hirveet rahamaa sitten, milloin Saska tulee taas. Sanokaa sitten, mitä hittoa. Mitä hittoa? Mitä? Mitä tapahtuu? Kumpi oli kumpi? Mä aina unohdan sen. Mä oon tumpi. Ehkä... Kumpi oli ehkä TK ei? Joo. Tämä oli nyt kokemuksen kyllä. Saako tässä saamaan? Tämä on lämpimä. Minkä mä ottaisin? Joo, ja siellä vielä. Mä otan varmaan Ristaripäin. Ota mikä vaan. No mennään rempoon. Jos mä otan tästä pois ja se joku tönäsi, niin mulla hajoo kylkiluuti. Ai, kun kato, se rupesi niinku tämmösiä kenttiä, että joo, mä oon aina tiennyt tämä. Se ei mitään enää rehellistä laattaa, vaan yhtäkkiä tämmönen turpotunne. Isot massit. Isot massit on kovat kenttä. Seuraava on ihan se bokseri vai? Ei tosiaan. Eikö nyt mun pitää kyllä mennä katsoa tuon tietoa? Siihen leikkiin mä lähden. En mäkään. Saska on heti messissä. Mä oon muulle. Mutta saa kun me kolmossa nähdään, missä myös mä oon mennyt. Missä linjalla? Nyt on pakko lesottaa tässä semmoista, koska se meikä oli suurin lapsen viidennessessä. Viidennessessä? Kyllä, tämä on tieto. Eikä tästä muuksi muutu. Vaikka taas. Miksi se Sale selostaa? Sehän on hyvä selostaa. Ette kyllä te luotusta, että ne lähtivät hulluksi, kun mä hakkaan tätä! Miten se tarttuu sinne ylös? Se on simpaatsi kiikku. Se on hulluksi, kun sä laatat. Mä kenttään sen takia niin lapset. Mä saan vaan tuhkutella tää. Sale selostaa. Se on nyt niinku Saska analyysi. Kumpi jättyy kumpi? Mä oon Aami on vihreä. Että Suomessa mäskeinen taso on sitä, että selostuskin on tätä tasoa, että joo, kumakama. Kumpi on? Aami on vihreä. Hopla. Pistelee paketti. Siellä ammutaan veeresti laasereita. Tää on selvästi Namin counterpick. Joo. Nääkö tunnistaa? Eihän Nami ikinä ottanut. Nami oli ihan rehti mie. Ohina ottaa. Oi! Vilunkin voitti tässä silloin. Rake kuittiin meni. Nääkäsin kumpi. Mä kerran kuittiin, että haluas nuo
mua päähän! Voiks, mitä hittoa? Ne riitsillä vielä, kun sinä on paska. Mä en nyt mene kittää sitä riitsiä, niin mä en mene pikkuisen kauan. Hyvä, että tässä vaiheessa. Monta, onneksi tuli muuten nyt tästä rekordattua, niin nähdään, että kuinka monta sekuntia se on aika täysin. Nyt ei oteta virallista ihan faktaa. Te saatte niinku lähteä arvuuttelemaan, nyt niinku saada... Puhutaanko minuuteista vai tunne? Yksi yksi tiukka matsi. Näyttää se kyllä, mutta... Naamilla on kyllä vähän joo. Siis mä vaan taas... Naamilla on kotikenttä etu. Noin on tehtyillä on kyllä semmos kamaa, että puhuu. Mutta teeko vuosien kokemuksella vanha pato, ota jää eläkkeelle. Huhkaili on tosen hetki. En mä ole huhkaili enää eläkkeelle. Tai mennä eläkkeelle. Mä en lähde minnekään vaan omaa luokkaan. Mutta töistä sitten. Ja leisoo. Ei mä se äsken leijon, otan moloa. Sopaa sinä lähtee. Sopaa sinä lähtee. Sopaa sinä lähtee. Sopaa se Einari. Voi perseen sukki. Ei kaa ole. Mä mennään kuulin lähtöpäin. No en mä tiedä, että tuo oikeesti pelaa näin lapsellisia kenttejä tuohon. Yksi. Mä pullalla mä bännän silloin Rainbow Raiden. En mä tiedä, että se pelaa tätä kenttää. Mä otin nyt sen kuukuna säkikenttä. No niin, Nami vei perinteisen counterpickin. Mä perinteinen counterpick. Se oli Nami perinteinen. Se ottaa aina. No, otetaanko ruoskalitia? Ei ollut yllättävää. Nurkka. Teeko lähtee vaata tai se pelaa agrolla niinku yleensä. Hän mitään mukava. En mä pelaa agro, mulla on hyvin siivistä. Hyvin siivistä. Mä en pelaa mitään, mä pelaan hyvin rauhallisesti. Paljonko peli on? Onko tämmönen 2-1? Ei kun 1-1. Joo, 1-1. Yksi ja sieltä heti TKV tippaa aloittaa. TKV johtaa sen siitä. Ei vielä kyllä. TKV nyt on Bayern paikalla siinä, mutta tuli taitolla. Epätoiminen Sopane oli. Oli kyllä vähän. Sopasen joulu. Sanoisinko, että Sopane tuli kyllä. Nami tässä vastaan vaan, ei. Jos Sopanen tulee, niin sitä pitää vaan ottaa urhollisesti vastaan. Nami yritti jotain mindreadereitä, mutta oli vähän epätoivonen tähän tähän. Ei pitää tuon mindreaderin kykyä. Nami Nami katse on kuin jäätä. Teko menee vaan mua vastaan noin. Jäätävä katse sille jätkälle. Tiukka setti. Vähän niinku paineidesta luettavissa. Nami Nami. Meikun tarin ennokki. Kepappia töissä. Jotain semmonen pasetosormahduksia ja muuta saattaa tulla mitä yleensä tullut. Päällepäin. Mulle muuten tulee vähän tosta Naminamin touhusta mieleen tämän Leffeni. Leffeni. Ei vois mikään muu tulla vähemmän mieleen. Vähemmän kuin se. Puhutaan sitä läpi meidän ruutasta! Tää on Iipa vallassa siellä. Ei kun tuo Naminami. Nami bringing it back. Se on ihan vääriä. Tyyko. Naminami. Kalitor. Nami bringing it back. Siis Saska sellaista. Siis Saska vaan muusas. Et no, en mä tuu tuplahy. No niin. En mä sun varma. Näyrni tee. Aivan juola nyt pakko. Viisi on nyt hitkohtuna lähtee. Meillä on joku kaksi viikon. Kyllä tää on vähän reen. Joo. Meillä on toi tie ikään ainoa. Oh, Gandalf! Mä huomasin kaikki pelaattiin tossa. Hanskassa on, mutta hanskassa on hukas. Kun se laseri osu. Meillä on tiukkoja matseja. Mitä hiiltä? Sopanen tulee nyt. Rysta! Se tulee! Uskomaton jööti poikittain tulee. Mä muistan, että mä synnytin sopan. Se oli herkkä hetki. Mä herkistin. Lääkäri herkistin. Hyppäs neljännestä kerrosta. Mikä tätä tulee sopaa sen jälkeen? Lasinpää. Toi vasta. Toi mikä se tää tulee? Sopanen. Herras mies. Se on kyllä... Ai oi. Tämä saattaa olla... No herras mies, mutta tuo rooli meni kuten rankas. Oikeus. Siis olisiko juossu alas ja hypännyt? Niin. Heti jopa. Siis menkin näkee ruiskan pyllyyn. Tule takaisin, sopan. Mutta Naminen myöntin, mä tuun tämän jautta. Tässä on vaatii yllättävän kuhuselosta. Sopan. Paljonko peli on? 2-1. Oikeus. Minkä kontero?
No kyllä te on kuulman kamaraan. Et voi ottaa sitä tuota. Ei kun viilu ei. Tuo älähtö Akarella. After you. Höyrin. No niin. Mä höyrin, mä möyrin. Nami johtaa ihan pullalla settiä. Ei oo. Pullalla kun Nami Nami on rehti mies. Nami Nami ääri. Ei siis joo, kaksi häviä. Hävisi ääri. Jos ois hypännyt sitä ennen, ois voittanut se. TK kun se Dari jyskä. Ei. No oikein. Kuoli ennestä. Nami Nami jyskä kuoli ennestä. Mitä helkkaria? Ois tehnyt sitä hyppyä ennestä. Sen verran vähän prosenttia. Backfallilla suoraan. NTS ois voittanut. Oli niin paitsi, ettei se uskaltanut hypätä. Ei oo. Ei ois mitään eroa ollut. Oli. Sanosta ja päättää. Minä päätän, Nami voit, Nami johtaa. Mitä? Mitä? Salvit ei tällainen ikkunasta. Se on vaan katkera. Syntymä. No okay. Ei sitten ole. No oikein se tapahtunut, ettei Nami johtaa. Sale ei Nami. Kuolla. No ei taas olisi. Pidi kuolla ennen sitä. Mitä? Sale ei Nami Nami. Hyvä tietää tässä vaiheessa pelissä. Ei aikaisemmin voitu kertoa saada. No, no. Vaan niinku koko ajan toki Salea vastaavan. Niin. Ja se ei olekaan Nami. Sitten taas pitää miettiä, miten Sopanen liittyy tähän. No se on ihan... Se liittyy kaikkeen. Ja sitten tykkää sen matsin, että kun täyttä kamaa voi tulla. Sitten vaan Sopanen. Ootko tulee Sopanen? Kun se tulee, niin se tulee. No moni kun tullaksen se tulee. Edun raskana se tuli sitten. Nami pitää hirveen pressuron päällä. Mut ei enää. Sopanen kakkas kombat. Sopasen Jooni on hiljaa nurkassa, eikä sano mitään. Sano Sopanen jotain. Moh. Mua vähän hävettää tolle lähetyistä. No niin. En mä voi tuukku, tää on tärkeä matka. Mutta miten mä sitten voin? Älä kysy mun kysymyksiä. Tekään mun kysymyksiä. Oi, ja siellä on kompotteli käynnissä. Oh yeah. Nami, se on aina mitä aikaa, lentävällä. No ei mitään, kun Nami on niin korvainen siellä reissuun, ettei mikään lentävää. Voi toi ees Nami Nami, no kai se on. No me iteekin sekasin kohta, kun mä teet tuntumaan. Tosiaan ostaa koko eri. Sä oot se punan. Mä sä sitä viidentä, tää on teko on ottaa syytteitä. Me ei ottaa nyt syytkys. Mun kyllä toi viidentä. Nami on viidentä. Nami Nami vietää tänne. Se pieksee, vanhan kongeri. Ei mitään, raskaan hän koko pelin väärää roi. Harvin paikka. Ja koko roi pelistä. Joo, nyt tää meni kyllä perässä. Siis mä oon sopasta siitä. Oi. Oi, kun kuuma, että kun vaan... Come back, come back! I'll be back. Kaikki vaatii DK-ta comebackia, että tästä sopas jutusta päästöön. Oi, sieltä se lähtee! Kyllä! Sopasen juuri! Oi. Se oli... Eikö se kyllä Namille menee kuitenkin tähän vastaan? Oi niin. Ei mitään, TK on nyt... TK on momentumit, siellä juoksee ympäri... Ei auta mitään, kattokaa kun Sopanen paukahtaa. Ei vaan kannu mitään, kattokaa kun se paukahtaa. Mä lopetan tää niinku... Kyllä! Kuulaa! Oi!